4, 3, 2, 1. Mene vaan. Loistavaa. Loistavaa. Mene loistavaa. Hienosti. Mene loisella loivaa vasurjalla. Pikkujarru. Ei olekaan loiva. Käännä vaan. Käännä vaan. Hienosti. Mene. Mene. Mene loistaa. Anna mene vaan. Se on vähän tiukempi. Hyvä. Kytkimellä vaan lyöt vähän. Ei tarvinnut vääntöjä, oli hyvä. Ja tuolta metän laajasta lähtee tiukka oikein. Siihen. Kirraa tästä. Tässä ne rypeet. No niin. Joo, se siltä ei vaiheta toimenpiteitä. Sinne anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Mene. Ja oikeeta lähtee nykyn jälkeen. Mene. Anna mennä vaan. Ja vähän tiukempi. Mene. Hyvä. Täyttä vasurjaa. Nyppy jatkaa loivaa oikeeta. Siinä on sitten tiukempi oikein. Hyvä, anna mennä vaan. Ja siitä kirraa. Mene. Hyvä. Ja sieltä lähtee samanlaista vasuria. Mene. Ja vähän uravaa ja oikeeta samanlaista. Ja risteys oikein. Nyt keskity kakkonen. Keskity. Jarruta ja käännä. No vittu, mitä? No niin, pakko. No voi helon vittu, Janne. No. Mä en nyt yhtään tiennyt taas, että mitä mun pitää yrittää tässä tehdä. Ei se mitään. No niin. Löytee hyvin mennä. Nyppy näyttää suoralta. Onko tämä nyt paha? Ei oo paha. Anna mennä vaan. Entäs tämä? No, kahtoin. Siihen pitää jarruttaa vähän. Tuonne pylistä lähtee oikeeta. Sinne vaan uraa. Siinä on rytkyä. Anna mennä vaan. Hyvä. Ja siitä kääntää nypyltä. Mene. Mene. Jatkuu vasempana. Mene. Sitten lähtee oikeeta. Hyvä. Ja tiukka oikein. Käännä. Veto. Kaasupohjaa. Samaa. Joo, sinne veto, ura. Perkele hyvä. Hyvä. Vitu hyvä. Nyt oli hyvä. Oikein. Kaasua vaan. Vitu hyvä. Ja vasuria. Ja sinne. Mene. Anna mennä vaan. Vähän kääntyy. Ja tiukkaa vasen. Ja täyttä vaan tuonne siimoille asti. Ja tulee risteys vasen. Nyt tähän sitten keskity, niin ei pakitella taas. Ja
Joo, nyt jarrulla vaan. Ja sinne käännät sisään. Just noin. Vitu hyvä. Ja kolmosta. Hyvä. Tiukkaa oikeeta tuosta. Uraapaa. Ja heti vasen. Käännä. Hyvä. Ja oikeeta. Mene. Hyvä. Suoraksi. Loistavaa. Nyppy jatkaa ja sitten tiukka. Sinne anna mennä vaan. Ja tiukka vasen. Hyvä. Pikkunyppy oikeeta. Ja heti vasen. Tiukka. Anna mennä vaan. Ja oikeeta samanlaista. Ja kolmio. Tiukka oikein. Anna mennä vaan. Hyvä. Ja heti vasenta samanlainen. Tosi tiukkaa. Ja oikeeta. Hyvä. Toivempi oikein. Ja nelosta. Ja sitten taas keskitytään risteykseen. Pakko jarruttaa ennen tuota osuuria. Ja kokeile kolmoselle. Sinne käännä. Vitu hyvä. Kolmolle menee paremmin. Hyvä. Joo. Joo, sinne suorapäähän taas jarru, kun varmaan kääntyy tiukasti oikealle. Näyttää. Vittu. Sinne, anna mennä. Loistavaa. Sinne vaan. Ja oikee. Menee. Anna mennä vaan. Suoraan menee tämäkin. Hyvä veto vaan. Ja sitten tuosta merkin kohdalle jarru tuohon ylämäkkeen. Koita taas kolmosella, menisikö tää risteys vai jouhesti uras. Menee. Paljon paremmin menee näin. Joo, vitu hyvä, kun olisi aikaisemmin tajuttu tuolla kolmosella ajia. Ja samanlaista vasuria. Menee. Ja samanlaista vasuria. Ja käännä sinne. Käännä. Hyvä. Ja kolmio oikealle. Älä ota pöppärille. Pidät vaan oikein. Joo, hana vaan nelosta. Sinne pitää varmaan sitten. No itepä näet, en mä tiedä yhtään mitä täällä tapahtuu. Mene. Hyvä. Ja siitä kirraa. Mene. Ja pikku nyppy loiva oikeeta jatkuu. Ja vähän kirraa. Hyvä ja nelos. Vähän sidot tähän. Mene. Hyvä. Ja tuohon pitää, tuolla on yleisö, niin sido. No niin, nyt menee. Ja siihen sidot samalla lailla. Oi. Ja vasuri. Hyvä. Pikku nyppy ja sitten lähtee oikeeta. Ei kun vasenta. Anteeksi. Vittu hämäs. Anna mennä vaan. Mene. Pikku nyppy menee suoraksi. Ja oikeeta. Mene. Ja tiukka vasen. Jouheeta vasenta. Mene. Ja oikee. Tiukka. Käännä. Hyvä. Käännä. Hyvä. Käännä. Hyvä. Ja nyppy suoraaksi. Etuvisto oikee. Pikkujarru siihen. Ja sinne. Anna mennä vaan. Vitu hyvä. Peräurra. Hyvä. Ja vasen täys. Ja tuolta näet pikkujarru ja vasuriin. Mene. Ja samanlaista oikeeta. Mene. Nyppy.
heti vasenta. Vähän terävämpi. Joo, aivan oikeeta. Onko terävämpi? Ite näet. Hyvä. Ja pikku nyppy. Nyt pitää vähän kahtoo. Menee. Joukka vasen. Sinne vaan kaasua. Hyvä. Ja tuolta nypyltä näyttäis loivalle vasemmalle. Ja sitten heti oikee tiukka. Joo, sinne vaan hana. Sitten pitäis pitää tuossa urassa vasenta laittaa. Ja kasvu ja nelon. Ja samanlaista vasenta. Menee. Anna mennä vaan. Ja sitten maali oikee. Anna mennä. Mene. Kaasu pois, saa. Loistavaa! Perkele hyvä! Yes. Huhhuh. Nyt jarru. Vitu hyvin meni se runkimesta. Nyt on ukki ja kaikki ylpeitä sinut. Perkele! Voi vittu. Vitu hyvä.